Kolli Ryti, Marjo, Koranter, Taavitsainen. Valmistautuu 128 Iivo, 129 Mila ja 130 Moona. Ryti, Marjo, Koranter, Taavitsainen. Valmistautuu Tiiva, Mila ja Moona. Mun mielestä ei tullut ratavirheitä. Sen näkee kohta. Jotain näkääkin oli ynnällään. Oli, mutta niinku, se ei kerennyt mun mielestä suorittaa mitään estettä väärin. Et se jäi, että se vaan aina ihmettelee mitä. Mitä niinku seuraava. Niin. Joo. Sitten mä unohdin radan tuolla ja kaikkea, mutta se ei kerennyt mennä sitä väärää estettä kummiskaan sillä välillä. Et mä meinasin ohjaa tuolla väärää esteessä. Mä olin, että ei siinä. Sitten se ei mennyt sinne. Ymmärtää kyllä, että tulee Seuraavana lähtee